lihaskunnon ylläpitämiseksi. Me ollaan lenkkeilty ja vaellettu ja siinä saa jalat, mutta siinä ei saa yläkroppa tarpeeksi. Enää ei riitä se, että kotona tekee aamujumpan, nyt pitää saada lihaksiin. Näin olen lukenut ja näin olen ymmärtänyt ja tämä on ollut oikein mukavaa. On. Mun mielestä se on just kiva, kun puhutaan, että ollaan senioricrossfitissä, niin aina kerrotaan, että jos sulla on sitä tai tätä, niin kysy, helpotetaan. Jos haluat haastaa, niin sit haastetaan. Me ollaan käyty aika vähän aikaa, mutta jo nyt mä huomaan, että mä kannoin kastelukannuja jo vähän reippaammin. Eli kyllä se sieltä lähtee ja jaksamistahan se antaa. Joo, vaikuttaa. Aina jutellaan ja tervehditään ja ollaan vähän kahviteltukin tuossa tunnin jälkeen, niin sehän antaa ihan, että kun tietää, että muillakin hiki lentää, niin sehän on ihan positiivinen tieto. Yhteishenki on tosi hyvä ja täällä käy ihan mukavia ihmisiä. No mä olen täyttänyt 70, niin mä voin sanoa, että missään vaiheessa ei ole liian myöhäistä aloittaa. Aina kannattaa kokeilla ja kun täällä voi tehdä omien voimavarojen mukaan, niin se on niin se positiivisin asia. Että ehdottomasti kannustan ja toivon itsekin, että tällaista kurssimuotoista tai pitempiaikaista tulee lisää meille senioreille. Koskaan ei ole liian myöhäistä. Koska rouva ja tytär käski.